Mikä on hienoa pyhässä hengessä on se, että saattaa olla, että puhuu vuosia niin kuin yhdestä raamatun kohdasta tai yhdestä jakeesta, ja se puhuttelee sua pitkään, ja sitten sä melkein oot unohtamassa sen. Ja sitten sä kuulet jonkun saarnan, ja sitten tälle saarnaajalle se on saattanut puhua ihan samasta asiasta. Esimerkiksi, mikä nyt oli tämmöinen pastorin puhe, jonka mä netistä kuuntelin eilen, on tämmöinen kuin Petri Paakkari Jyväskylän vapaaseurakunnasta, niin puhuu juuri tästä aiheesta, mikä on mua puutellut. Saarna.netistä löytyy tämmöinen saarna otsikolla Jokaisella jotakin annettavaa. Niin tästä samasta aiheesta Jumala on mulle puhunut hyvin pitkään, että tavallaan mua on niin kuin tehnyt surulliseksi paljon se tapa, jolla seurakunnat on organisoitu toimimaan. Että tavallaan on sen ja sen ministeri kyseessä. Tai kun ihmiset tulee kokouksiin, niin se vetää ihmisiä kokoukseen, kun siellä on joku tunnettu puhuja. Niin se on mulle semmoinen niin kuin ollut semmoinen surun aihe, että tätäkö tämä seurakunta on. Että siellä aina sama ihminen puhuu, niin se on mun mielestä väärin. Siis se on väärä rakenne, väärä painotus. Että siellä on niinku ihmiset, joilla on valtaa. Ja ei ole niinku tavallaan, miten sitä nyt kauniisti kritisoisi. Että siinä ei ole tavallaan niinku, tämä sanankohta, jonka kohta luen, ei toteudu siinä nykyisessä seurakuntamallissa, joka meillä on. Siinä, tai se, että joku on palkallinen työntekijä siellä, niin se ei oikeuta mun mielestä, tai niin kuin mun näkemyksen mukaan, minkä mä löydän sanasta, niin se ei oikeuta sitä ottamaan joka viikko sitä puhujan roolia. Ja se ei niinku se, että joku on palkallinen, niin se ei oikeuta sitä henkilöä, että se saa joka viikko jakaa hengellisiä asioita ja mitä Jumala on hänelle puhunut. Mutta taas sitten, että jos se on muilta pois, niin silloin siinä tehdään niin kuin hengellistä väkivaltaa. Siinä mielessä, että jos nämä henkilöt eivät saa tilaisuutta jakaa sitä hengellistä sanomaa tai kokemusta, joka heillä on. Nyt mä menen tähän Raamatun kohtaan, ettei tämä mene liian mun omaksi puheeksi. Eli ensimmäinen korintolaiskirja 14, niin mä luen tästä nyt vaikka tämän uuden käännöksen mukaan. Ensimmäinen Kor 14 ja 26 eteenpäin. Tämä on otsikoitu järjestys seurakunnan kokouksissa. Mitä tämä siis tarkoittaa, veljet, kun kokoonnutte yhteen? Jokaisella on jotakin annettavaa. Laulu, opetus tai ilmestys, puhe kielillä tai sen tulkinta. Kaiken on tapahduttava yhteiseksi parhaaksi. Jos puhutaan kielillä, vain 2 tai enintään 3 saa puhua, kukin vuorollaan, ja jonkun on tulkittava puhetta. Ellei tulkitsijaa ole, puhuja olkoon seurakunnan parissa vaiti, ja puhukoon vain itselleen ja Jumalalle. Samoin profeetoista saa esiintyä vain 2 tai 3, ja toiset arvostelkoot. Jos joku muu läsnäolijoista saa ilmestyksen, edellisen puhujan tulee vaieta. Kaikki te voitte profetoida, kukin vuorollanne, jotta kaikki oppisivat ja saisivat rohkaisua. Profeetat pystyvät hallitsemaan henkilahjojaan, sillä Jumala ei ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala. Niin kuin on laita kaikkien pyhien seurakunnissa, naisten tulee olla vaiti seurakunnien kokouksessa. Heidän ei ole lupua, vaan heidän on oltava kuuliaisia, niin kuin laki sanoo. Jos he tahtovat jostakin tietoa, heidän on kysyttävä sitä kotona omalta mieheltään, sillä naisen on sopimatonta puhua seurakunnan kokouksessa. Siis tämä naisen osuutta mun ei ollut tarkoitus lukea tässä, mutta siis sehän tarkoitti sitä, että siinä kulttuurissa se oli häpeä sille miehelle, että tämä nainen rupesi siellä suureen ääneen kyselemään asioita, joka tarkoitti sitä, että
että sen mies ei ollut pitänyt hyvää huolta siitä sen hengellisistä tarpeista. Tavallaan, että se mies ei ollut antanut vastauksia sille, koska se kuului tavallaan sen miehen tehtäviin. Ja tässä siis sanotaan, että kun kokoonnutte yhteen, siis toisin sanoen, että kun vaikka tämä on otsikoitu järjestysseurakunnan kokouksissa, niin siis ihan sama mikä tilaisuus on niin kuin hengellisessä mielessä tai uskovien yhteydessä, niin jokaisella on jotakin annettavaa. Siinä ei sanota, että toisinaan jokaisella on jotakin. Tai että kerran vuodessa jokaisella on jotakin annettavaa. Laulu, opetus tai ilmestys, puhe kielellä tai sen tulkinta. Ja kaikki on tapahduttava yhteiseksi parhaaksi. Siis nykyään voi olla paljon muutakin kuin nämä mainitut laulu, opetus, ilmestys, puhe kielillä tai sen tulkinta. Eli kyse ei ole vain pyhän hengen lahjoista, vaan kyse voi olla, niin kuin, kun tässä puhutaan, että opetuskin, niin se voi olla aika laaja aihe, opetus. Siis sehän voi olla vaikka johonkin terveyteen liittyvä joku, että älkää syökö tätä, että tästä tulee tätä ja tätä sairautta tai lihavuutta tai jotain. Siis se voi olla hyvin arkinenkin asia mun mielestä, että ei välttämättä tarvitse olla niin kuin kauhean syvällinen hengellinen opetus. Tai ilmestys, että mitä joku Raamatun kohta vaikka puhunut. Niin kuin tämä pastori sanoi, tämä Petri sanoi hyvin, että mitä vaikka kuluneen viikon aikana, tai mitä juuri nyt on kokenut, että on, niin kuin Jumala puhuttelee, että sitä jaettaisiin. Niin mun mielestä tämä oli tosi hyvä. Ja sitten just tämä puhe kielillä tai sen tulkintakin, niin on niin kuin tämän päivän Suomessa on aika monessa seurakunnassa, kun on hehkutettu tätä kielillä puhumista, niin on vaan semmoista ihme semmoista niin kuin sekamelskaa se, että yhtäkkiä kaikkien pitäisi puhua kielillä. Tai se on niin kuin itsestäänselvyys jollekin pastorille, että yhtäkkiä kaikki puhuu kielillä, jos ne niin kuin on pyhällä hengellä täytetty, että ikään kuin se on niin kuin semmoinen joku automaatio. Ja siinä ollaan niin kuin väkisin niin kuin monesti tyrkytetty sitä, että sitä armolahjaa, joka on kuitenkin lahja eikä mikään fyysinen ominaisuus, tai niin kuin semmoinen niin kuin se mikään itsestäänselvyys tai semmoinen, mikä tulee automaattisesti pyhän hengen mukana. Yhtä vähän kuin esimerkiksi ei kaikilla ole naimattomuuden lahjaa, niin ei yhtäkkiä voida vaatia, että nyt kaikki, ketkä on naimattomia, pysyy naimattomana. Tai niin kuin, no, kuitenkin vastaavasti. Tai että jollakin on esimerkiksi antamisen lahja, niin jos on hirveän semmoinen itsekäs ollut niin kuin tähänastisessa elämässä, niin ei sit yhtäkkiä tuu hirveän anteliasta, vaikka niin kuin siihen sanottaisiin, että nyt antakaa tänne rahaa tai tonne rahaa, tai olkaa osalliset tähän Jumalan seurakunnan työhön. Vaan just tämä osallisuus voi olla paljon muutakin. Ja se on just tämä niin kuin Suomen, ja miksei muidenkin maiden, niin kuin se on semmoinen seurakunnan syvin ongelma, tämä osallisuus seurakunnasta, ja mitä on seurakunta. Siis just seurakunta, niin kuin virallinen seurakunta tahtoo itse määritellä seurakunnan. Ja kun Raamattu ei anna siihen mitään oikeutusta, niin kuin että joku tietty taho voi sen määritellä, vaan mitä jos me annettaisiin sen niin kuin Raamatun itse määritellä meille sitä, mikä on seurakunta. Kun tässä sanotaan, kun kokoonnutte yhteen, niin eikö se ole silloin, vaikka me annetaan kuinka tyhmä nimi sille, olkoon se solu tai vertaisryhmä tai mikä vaan, niin eikö se ole juuri seurakuntaan, kun me kokoonnumme yhteen. Siis mun mielestä, tai mun kokemuksen mukaan, Pyhä Henki on juuri se persona, joka avaa tämmöisen keskustelun ja niin kuin luo rakentavasti sitä
meidän ajattelumalleja muokkaa ja meidän mielipiteitä muokkaa. Et kun jos me tullaan Pyhän Hengen yhteyteen tai niin kuin rukouksessakin Jumalan luo, niin me niin kuin tavallaan tullaan semmoiseen avoimeen keskusteluavaruuteen, josta siis tämä Tapio Puolimatkaa on muun muassa käyttänyt tämmöistä nimitystä kuin avoin keskusteluavaruus. Sitten esimerkiksi psalmeissa, niin kuin psalmi 104, niin täältä jakeesta 27 mä luen. Kaikki luotusi tarkkaavat sinua, Herra, ja odottavat ruokaansa ajallaan. Sinä annat ja jokainen saa osansa. Avaat kätesi ja kaikki tulevat ravituksi. Kun käynyt pois, ne hätääntyvät. Kun otat niiltä elämän hengen, ne kuolevat ja palajavat maan tomuun. Kun lähetät henkesi, se luo uutta elämään. Näin uudistat maan kasvot. Olkoon Herran kunnia ikuinen. Saakoon hän iloita kaikista teoistaan. Siis tässä sanotaan näin, että kaikki luotusi tarkkaavat sinua ja odottavat ruokaansa ajallaan. Niin tämähän on siis hyvin profetaalinen jae. Kun tässä aikaisemmin puhutaan kaikista mereneläimistä ja kaikista muista, nuoret leijonat karjuvat saalistaan. Ja sitten näin poispäin puhutaan niin kuin merenelävistä ja muistakin, niin siis tähän voi mun mielestä myös tarkoittaa siis meitä uskoviakin, että jos Jumala on luonut siis biologisesti kaikki niin kuin elävät olennot maailmassa, niin kuinka paljon enemmän, joka on taivaasta syntynyt, siis uudesti syntynyt, on Herran luoma myös. Tai kuinka paljon enemmän tämä puhuu hänestä. Jostain sanoisi, että kaikki luotusi tarkkavat sinua, niin jostain sanoisi, että kaikki, jotka sinä olet uudesti synnyttänyt, tarkkaavat sinua ja odottavat ruokaansa ajallaan. Niin mitä tämä ruoka siis on? Siis Jeesus ruokki 5 leivällä ja 2 kalalla ne, oliko se nyt 7000 vai 5000 miestä, kun niitä oli 2 ruokaihmettä, en muista kummassa, mutta kuitenkin, niin siitä sitten Jeesus niin kuin otti sen ennen sitä ihmettä, niin Jeesus kiitti siis Isää siitä ruoasta, ja sitten kun se meni sinne järvelle, sinne veneelle, ja tuli ihmiset kuuntelemaan sitä, niin sitten se nuhteli niitä siitä, että ne tuli niin kuin sen ruoan takia sen luo, eikä sen takia, että ne saisi kuulla sen sanat, niin kuin mä viime videossa sanoin, niin siis Jeesus on elämän leipä. Niin tässä kun sanotaan, että ja odottavat ruokaansa ajallaan, niin siis kaikki luodut, siis myös uudesti syntyneet uskovat, odottaa tätä elävää leipää ajallaan. Ja sitten jatkuu, sinä annat ja jokainen saa osansa. Siis kun Jumala jakaa jokaiselle tätä leipää, tätä ruokaa, niin jokainen saa osansa. Avaat kätesi ja kaikki tulevat ravituksi. Niin jos me nyt, täälläkin on tämmöinen lupaus, että kaikki saa niin kuin Jumalan kädestä ruuan, niin kuinka paljon enemmän me saadaan, niin kuin, kun Pyhä Henki opettaa meille kaiken ja muistuttaa meitä kaikesta Jeesuksen sanojen mukaan, niin kuinka paljon enemmän siis meidän tulee ymmärtää, että jokainen uskova saa siis Jumalalta niin kuin Jumalan sanaa, Jumalan sanan niin kuin leipää. Siis kun Jeesus sanoi, että hän on elämän leipä, niin joka syö häntä ei koskaan tule nälkäiseksi ja joka juo häntä ei koskaan tule janoiseksi. Ja sitten jatkuu, että kun käynyt pois, ne hätääntyvät. Kun otat niiltä elämän hengen, ne kuolevat ja palavat maan tomuun. Siis miksei tämä voisi olla hyvä vertaus hengellisestäkin kuolemasta, että jos me ei saada sitä Jumalan sanaa niin kuin elävänä syödä, siis että me toisin sanoen, että me saadaan niin kuin myös jakaa sitä itse jokainen, niin kyllähän me niin kuin kuollaan ja me palataan maan tomuun. Että jos tavallaan me vaan saadaan niin kuin syödä, toisin sanoen, että ei ihmistä ole luotu, ei niin kuin ketään suomalaista on luotu siihen, että
että sen hengellinen elämä on vaan sitä, että se istuu kirkossa tai seurakunnan penkissä, että sehän on niin kuin tarkoitettu jaettavaksi se, että nämä niin kuin, oliko se nyt opetuslapset vai ketkä, niin kuin tuli se Jeesus siunasi ne 5 leipää ja 2 kalaa, niin ei ne niin kuin vaan syönyt itse niitä, vaan niin kuin siitä jaettiin kaikille. Niin sama asenne meilläkin tulisi olla, että tavallaan, että me jaettaisiin sitä leipää, vaikka tälleen YouTuben kautta tai miksei sitten seurakunnassakin niin kuin tälleen viralliselta käsitykseltään seurakunnassa, jos siitä käsityksestä nyt halutaan pitää kiinni. Minä itse en halua pitää siitä seurakuntakäsityksestä kiinni, joka täällä Suomessa meillä nykyään vallitsee, koska siis seurakunta on se seura, jossa sinä saat ravita muita ja saat itse tulla ravituksi. Olkoon se sitten kotirukouspiiri tai mikä solu tai tyhmempi nimi nimeltään, niin siis seurakunta on se, missä sinä kohtaat Jumalan ja toiset uskovat sillä tavalla, joka mahdollistaa semmoisen kohtaamisen, josta Raamattu puhuu, että jokaisella on jotakin jaettavaa. Ja siitä tuo Yhdysvalloista tämä David Wilkersonin poika Gary Wilkerson puhui hyvin myös saarnassaan, mikä on tämä viimeisin, jos menet YouTubeen, niin siellä on sellainen kanava kuin The Spring Church. Voin laittaa tästäkin linkin. Siellä viimeisin oli tämmöinen kuin Assistant Jesus kysymysmerkillä pastori Gary Wilkerson. Niin siinä hän sanoi, että Jeesus loi niin kuin kokonaan uuden kulttuurin, että tässä oli myös paljon siitä, että kyse on Jeesuksesta eikä siitä pastorista tai siitä seurakunnasta, missä sä käyt, vaan kyse tulee olla pelkästään Jeesuksesta siinä uskovan elämässä, niin tätä suosittelen, tätä. Että mä oon itse niinku, mä rakastan niinku seurakuntia, mutta mä vihaan sellaisia niinku yhteisöjä, mitkä ei anna sitä tilaa niinku uskovalle ilmaista itseään. Tai kertoa, mitä Jumala on saanut tehdä sulle. Tai semmoinen yhteisö, missä ottaa niinku semmoinen paine niinku siihen, että se pitää olla jotenkin ihmeellistä tai jotenkin niinku tosi erikoinen ihme tai joku trendikäs juttu. Vaan mun mielestä niinku se, että jos mä en ole uskonut jotain juttua ja Jumala on muuttanut semmoinen epäuskon uskoksi, niin se on jo niinku tosi suuri juttu. Tai jos mulla on ollut vaikka niinku alakuloinen olo ja Jumala on niinku nostanut mut sellaisesta niinku alakuloisuudesta, antanut niinku uuden ilon tai ihan mitä vaan, semmoinen pienikin, vaikka se kuulostaisi niinku pieneltä, niin se voi olla tämmöisen ihmisen elämässä hyvinkin suuri asia ja siis sen tulevaisuuden tai kohtalon niinku muuttava tai silleen, niinku, että se on voinut pelastaa, niinku se pieni ihme on voinut pelastaa sen ihmisen kristillisen vaelluksen ja tavallaan tämmöinen, mikä voi meistä tuntua hyvinkin mitättömälle asialle ja ihmeelle, niin, tai mikä ei ole edes ihme, vaan niin kuin, mikä on vaan sellaista luonnollista Jumalan huolenpitoa tai sellaista, niin kuin, mitä me ei niin kuin, pidetä suurena asiana, niin jos siellä kokouksessa on joku sellainen, joka siis painii saman asian kanssa, tai on kokenut samaa, mutta ei osannut vaikka ilmaista sitä, niin sellainen niin kuin, pyhän hengelle oleminen pyhälle hengelle kuuliainen, niin sellainen voi pelastaa, siis se pyhän hengen kuuliaisuus saattaa pelastaa niin kuin monen ihmisen niin kuin hengellisen elämän niin kuin, tai uudistaa niin kuin, tai antaa uutta toivoa. Tai siis me ei jostain niin kuin liikaa takerrutaan kaikkea organisointuun niin kuin sontaan. Et kaikki ohjelma pitää olla niin kuin ennalta määrättyä, että se on mun mielestä aina huvittavaa, kun puhuja katsoo niin kuin kelloa, että kauan silloin aikaa puhua. Niin, että jos me tullaan Jumalan kasvojen eteen, niin miksi me niinku katsotaan kelloa, että ollaanko me niinku täällä tunti vai 5 tuntia, että monesti vielä nämä tilaisuudet, viralliset tilaisuudet, missä ollaan, niin ne on niinku illalla. Että kuka niinku illalla menee, no mä menen joskus töihin illalla, mutta niinku, kuka menee niinku 8 jälkeen töihin illalla, niin miksi silloin pitää katsoa kelloa, että ollaanko me täällä 8 vai 10 vai 12, niin
siis annetaan Jumalalle vapaus olla Jumala, niin se helpottaa meidän itteemmekin, niin kuin meidän omaa elämää hirveästi. Ja tommosia asioita tuli mieleen tuossa jakaa, että jokaisella on jotakin tuotavaa. Ja niin kuin Pyhä Henki vaan, tai Jumala yksin tietää just, että se sunkin ajatus tai kokemus, josta sä koet, että silloin syy, että jos sä koet, että sun on tarve jakaa joku juttu, niin silloin on ihan selkeästi syy. Ei Jumala niinku turhaa härnää meitä tai niinku, että monesti se on sellaista niinku, seurakuntaelämä on sellaista niinku, pidetään niinku, että se on semmoinen juhla, kokoonnutaan yhteen, joo. Mutta täälläkin niinku Saarnaajan kirja 7:2 sanotaan, että parempi kuin pitotaloon on mennä surutaloon, sillä siinä on kaikkien ihmisten loppu, ja elossa oleva painaa sen mieleensä. Ja tämä uudempi käännös sanoo, että parempi on mennä surutaloon kuin pitoihin, koska surutalossa näkee, mikä on kaikkien kohtalo. Jokainen, joka elää, painakoon sen mieleensä. Ja sitten täällä on tämmönen, mikäs tää kohta oli, tuli tämmönen, olin laittanut ylös Jesaja 14:16, että jokainen, joka sinut näkee, jää katsomaan, tuijottaa sinua ihmetellen. Tämäkö on se maailman järkyttäjä, valtakuntien vapisuttaja? Sitten, ja tämmönen kuin Jesaja 32:2. Silloin jokainen heistä on kuin turvapaikka myrskyn tullen, kuin suoja rankkasateen puhjetessa, kuin virvoittava vesi aavikolla, kuin kallion järkkäleen varjo helteen uuvuttamassa maassa. Kyllä. Eli jokaisella on jotakin annettavaa. Ja tässä vaan Paavali on listannut näitä asioita, mutta sä voit listaa vielä jonkun oman jutun siihen, että siis nykyään vielä kun on tämä teknologia, siis YouTube ja kaikki internetti, niin siis jokaisella on jotakin annettavaa. Ja mä oon esimerkiksi saanut sydämelleni ton videokuvaamisen ja sitä mä oon tarjonnut sitten silloin tällöin jollekin seurakunnille ja sanotaan näin, että aika nihkeästi on niin kuin kiinnostuttu siitä, että se heidän niin kuin sanoma Jeesuksesta vietäisiin ulos siitä rakennuksesta. Että aika nihkeästi Suomen niin kuin seurakunnissa on niin kuin innostuttu siitä asiasta. Että jos joku tämmöinen yksityinen taho ilmaiseksi tarjoaa laitteitaan ja aikaansa, niin ei oikein ole kiinnostusta, että Suomessa on vähän sellainen vähän sisäsiittoinen tämä hengellinen kristillisyys, että kuvitellaan, että se on herätystä, kun meitä tullaan katsomaan. Että kun meitä tullaan katsomaan, niin se on niin kuin herätystä ja sitä odotetaan, vaikka Raamattuun aikana niin kuin kristityt ei odottanut herätystä, vaan kristityt odotti Jeesuksen takaisin tuloa. Ja mikä tässä on niin kuin tällainen asia, mistä ei puhuta, niin tähän sisältyy sellainen asia, että kun Raamatussa kristityt odotti Jeesuksen tuloa, niin se oli sellainen suuri motivaattori sille, että ihmisten oli elettävä parannuksessa. Siis sehän oli suuri syy elää parannuksessa ja pitää välit kunnossa Jumalan kanssa ja elää totuudessa Jumalan kanssa. Ja nyt sitten kun meillä on tämmöinen taustaoletuksena hyvin vahvasti kristillisessä herätysliikkeessä ja helluntalaisuudessa, niin on semmoinen taustaoletus, että puhutaan joka kuukausi jostain herätyksestä, mitä ei ole. Siis se on täysin utopinen ja vieras käsitys niin kuin Raamatulle silleen niin kuin painotuksena, että se olisi niin kuin suurempi painotus kuin tämä Jeesuksen takaisintulo-odotus. Niin tämmöinen, että me odotetaan herätystä, että meidän luokset tulee joku ihme suuri massa ihmisiä yhtäkkiä, ja meidän tulot moninkertaistuu, ja meidän seurakunnan jäsenmäärä moninkertaistuu, niin siis tällainen ei ole yhtään niin kuin Raamatusta lähtöisin tämmöinen ajatus, että ihmiset tulee meidän luo, vaan Raamatusta käsin on lähtöisin sellainen ajatus, että
Jeesus sanoi, että viekää evankeliumi kaikille luoduille. Ja nyt tämä internet on sellainen väline, ja niin kuin televisiokin on ollut, TV7 esimerkiksi, on sellainen väline, millä me saadaan niin kuin evankeliumi ihmisten kotiin. Vai nähdäänkö me se, että niin kuin Suomessa on kaikki pastorit yhtäkkiä lähtenyt viemään tätä evankeliumia ihmisten kotiin? Ei, vaan se viedään, niin kuin, koska ihminen on niin laiska, niin se viedään tämän median avulla ensin, jos ei mitään muuta välinettä käytetä. Ja jos me ei käytetä tätä niin kuin Jumalan suomaa median välinettä, niin sitten me ollaan aika niin kuin tottelemattomia Jumalan käskyä kohtaan, että viekää niin kuin kaikille luoduille. Ja tavallaan niin kuin, se ei ole, niin kuin, mä en ole ottanut sitä henkilökohtaisena loukkauksena, että nämä seurakunnat ei halua mua sinne. Ehkä mä en ole vaan niin hyvä videokuva ja sitten jotain niin kuin tälleen, jos mä ottaisin sen henkilökohtaisen loukkauksen. Mä otan niin kuin suruviestinä sen, niin kuin, että toisin sanoen, että ei me tahota, että sä tästä meidän Jeesuksesta kerrot muille, kun tää on meidän Jeesus. Jos mä nyt ihan oikein ymmärsin tämän, vaikka näin ei sanota, mutta se on kuitenkin se viesti, mikä siitä jää. Että meillä on täällä tämä Jeesus ja Jumalan läsnäolo, mutta se on täällä meidän rakennuksen sisällä. Että se on vaan niin kuin tarkoitettu tänne. Niin silloin, jos tällainen asenne on seurakunnalla, että me ei haluta, että meitä kuvataan, niin sehän on siis hyvin sellainen Raamatulle vieras käsitys niin kuin kristiuskosta. Siis ensimmäiset kristityt, nämä opetuslapset, nehän siis vangittiin sen takia, koska ne vei tätä evankeliumia just sinne kansalle. Niitä pidettiin niin kuin kansan häiritsijänä, villitsijänä, ja ne pistettiin, niin kuin, oliko se nyt Pietaria, oliko se Johannes, kun pistettiin vankilaan, niin sitten niin kuin, ne alkoi ylistää siellä vankilassa Jumalaa siitä niin kuin kärsimyksestä, jonka ne oli kokenut niin kuin Jeesuksen nimen tähden, niin sitten niin kuin ne ovet niin kuin aukesi sieltä, kun se maa järisi, ja sitten se pelästyi se vanginvartijakin, että nyt hänet surmataan, ja sitten muistaakseni niin kuin, ne rukoili sen vanginvartijankin puolesta, että ei mitään hätää, että meillä on karattu vielä mihinkään. Niin kuin, ja sitten vielä moneen kertaan niin kuin niitä kiellettiin puhumasta Jeesuksesta niin kuin siellä kansan keskuudesta, niin eihän meillä ole tällaista ongelmaa nyky-Suomen yhteiskunnassa, vaikka tosiasiassa meillä on niin kuin lain suoma vapaus puhua Jeesuksesta kaduilla. Niin ei silti, en mä tunne ketään, niin kuin, ketä olisi niin kuin hakattu teholle sen takia, että se on Suomessa puhunut Jeesuksesta kadulla. Toki niin kuin näille, jotka on tämä pieni joukko, tämä pyhä joukko, joka tänään Helsingissä ja muilla Suomen kaduilla puhuu Jeesuksesta, niin heitä niin kuin vainotaan sen tähden. He joutuu taistelemaan niin kuin varmaan lihassaan paljonkin sen tähden, että he saa niin kuin tukea sille työlleen tai niin kuin saa hyväksyntää edes sille. Niin kuin varmaan niin kuin nyökytellään siellä seurakunnissa, että tämä on hyvää työtä, ja monet varmaan meistäkin niin kuin tukee tällaista työtä niin kuin sillä, siis sen takia, että niin, no, olihan Raamatuskin siis Uudessa testamentissa tuettiin seurakuntia niin kuin uskovien työtä, mutta siis se, että jos me annetaan rahaa jollekin, joka tekee evankeliumin työtä, niin sehän ei siis poista sitä meidän omaa velvoitetta jakaa evankeliumia. Siis me ei voida ostaa niin kuin pyhää henkeä. Niin kuin, siitähän me nähdään vakavat seuraukset niin kuin Uudesta testamentista, kun näin ihminen julkisesti yritti tehdä. Niin eikö me yritetä ostaa pyhää henkeä sillä, että jos me tuetaan vaan niin kuin rahallisesti jotain evankeliointia tai lähetystyötä, niin ei me voida sillä rahallisella tuella ostaa oman tunnon vapautta siitä, että meillä jokaisella on velvollisuus kertoa evankeliumia. Siis jokaisella meillä on velvollisuus viedä evankeliumia eteenpäin ja tehdä niin kuin asioita sen hyväksi. Ja siis jokaisella on jotakin jaettavaa. Siis tämä on ihan kiistaton ja ihan... Tätä ei voi niin kuin saippualla pyyhkiä käsistä pois. Tämä ei niin kuin lähde saippualla eikä millään tämä jokaisen oma velvollisuus. Kun kokoonnutte yhteen, jokaisella on jotakin annettavaa. Siis meillä pitäisi olla semmoinen terve huoli lähimmäisestä, että mitä mä voisin tämän lähimmäisen hyväksi tehdä, mitä mä voisin antaa tälle mun lähimmäiselle, että se voisi
paremmin tai se rohkaistuu. Siis tämähän on niin kuin Jeesuksen sydän, että kenellä on ruokaa ja näkee toiselta puuttuvan, niin antakoon sille. Kenellä on 2 vaatetta, antakoon sille, jolla ei ole yhtään. Se on vähän sama kuin, että jos sua lyödään, niin käännä toinen poski hänelle. Tai jos sulta viedään paita, niin anna hänelle takkisikin. Se on sitä, kun Jeesus puhuu, siis se on syvimmillään sitä, kun Jeesus puhuu siitä, että jos ystäväsi pyytää sinua kulkemaan kanssasi matkan, se oliko se nyt, mikä se mittayksikkö Raamatussa oli, niin sanotaan nyt vaikka kilometrin, jos ystäväsi pyytää sinua kulkemaan kanssaan kilometrin, niin kulje hänen kanssaan 2. Siis tämähän on niin kuin se Jeesuksen ajatus evankeliumista, siis siitä, että me muutetaan elämämme ja ajatuksemme ja arvomme. Tämähän on siis niin kuin Jeesuksen hyvä uutinen, että me kärsitään lähimmäisen hyväksi, koska siis Jeesus sanoi niin kuin esimerkki antamisesta, että ei ole mitään sellaista, kristitylle ei ole mitään sellaista kymmenyskäsitettä, että ei ole sellaista, niin kuin, että sä voit ostaa oman tunnon vapauden niin kuin lain teoilla, vaan Jumala haluaa, että me ollaan uusia luomuksia, ja sen uuden luomuksen kautta Jumala saa, niin kuin Jumalan valtakunta saa astua maan päälle. Siitähän on kyse, niin kuin Jeesuksen sanoissa, että Jumalan valtakunta on jo teidän keskuudessanne, ja tapahtukoon sinun tahtosi niin maan päällä kuin on taivaassa. Eli ei siis rukoilla, Jeesus ei opettanut rukoilemaan, että tapahtukoon niin kuin taivaassa niin kuin on maan päällä, vaan että maan päällä tapahtuisi se Jumalan tahto, mikä on taivaassa. Ja tästä on vedetty nyt sellainen niin kuin uusi painotus tai semmoinen maistiainen ihmisille opetuksessa, että on painotettu siihen, että tavallaan niin kuin, että parantuminen ja parantumisihmeet on niin kuin rukoillaan, että ihmiset parantuisi, että vedotaan tähän Isä meidän rukoukseen. Siis sehän on tosi hyvä, että siihen vedotaan, mutta miksei vedottaisi muillakin osa-alueilla? Siis Jumalahan on niin kuin antelias, täynnä armoa, ja Jumalahan jakaa niin kuin omastaan, ja ei pelkästään niin kuin omasta rikkaudesta, vaan myös omasta hyvyydestä ja viisaudestaan ja laupeudestaan. Näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin, niin tämmöisiä ajatuksia taas koettakaa kestää.